Jääkärit! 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 Oman maan puolustaminen on velvollisuus ja sitten se pitäisi olla jokaisella täällä sydämessä. Jääkärit! Sisu. You cannot understand that word if you haven't been in Finland. You have to come here and be outside in the point of breaking. When you got so angry, you have no other choice than keep going on. To serve is mandatory to men, but it's not for women, but we can volunteer, as I did. Joo, eli minä olen ollut tällä jääkäriprikaatissa nyt puoli vuotta, vähän reilu, eli vähän yli puoli vuotta, ja nyt olen suorittanut noin 60% tästä palveluksesta. Why would you put yourself through this? Yeah, I ask myself that sometimes. The times have changed in the names of war. It's not as simple as we learned it to be when we grew up. Like wars are in the past. We have learned that they are not. For me it's because I have a good life. That's why I'm here protecting it. Suomalaiset rakastaa mettässä olemista ja se on niinku meillä syntyessä on semmoinen kyky olla ja toimia mettässä. We had the NATO Alliance survival training. It was basically a week with no sleep, with basically no food. That was intense being outside like 10 hours a day. Niin sä haluat sormia ja varpaisista verta tuoda, että pysyt lämpimänä. Niin kaikki juoksu, punnerrukset, kaikki, niin nehän parantaa ääreisverenkiertoa tosi hyvin. Täältä vaan lähetty tulee. Täällä on niinku, vaikka on kylmä, kova pakkanen, karut olosuhteet, niin ei se pelota ja täällä sitä niinku tuntuu, että täällä on niinku kotona. Lappi on paras paikka maailmassa. We have snow, then we have the aurora. We have one day in winter that we don't have sun at all. Then we have one day in the summer when we don't have dark at all. You don't meet the same kind of people anywhere else than you meet in Lapland. Mun mielestä on ihan tärkeää, että on asepalvelus ja se on pakollinen, koska sillähän taataan se rauha, mikä meillä on täällä maassa. Sisu, I feel like Sisu is the need and will to do something in your inner heart, and you know you want to do it and you're gonna do it and then you're doing it. It's part of the Finnish culture. Sisu tarkoittaa sitä, että painetaan eteenpäin sillä, vaikka olisikin vaikeuksia. Does it mean courage? I don't think that catches the whole meaning because it's like a fuel of anger you get when you are on the breaking point. And you can find that here in Finland.